Mä olen jännittänyt elämäni aikana ihan mielettömän paljon. Mä haluan kertoa pikkusen mun omasta jännityksestä ja niistä oivalluksista, mitkä on auttanut mua pääsemään mun jännityksestä yli. Ja sen jälkeen me käydään läpi ihan tämmösiä, sanotaan konkreettisia, fyysisiä asioita, mitä mahdollisesti pystyy tekemään. Mutta mä sanoisin, että tässä on muutama semmoinen oivallus, mitkä auttaa sua kaikista eniten ja enemmän kuin mikään hengitysharjoitus tai mikään muu tällainen tulee auttamaan. Mutta mä kerron ensin mun omasta jännittämisestä pikkusen.